viettää kesän kaupungissa, tulee tietysti hengailtua kaupungin puistoissa aika paljon, mutta sitten myös kotona parvekkeella tai terassilla. Siksi mä haluankin nyt laittaa parveketta vähän uuteen uskoon ja ajattelin suunnata uudistuneelle Sokoksen kodinosastolle katsomaan, mitä sieltä löytyy. Aurinkorasva pitää joka kesä ostaa. Nämä vaikuttaa hyvältä. Isot suojakertoimet ja kivan näköiset pullot. Sehän on tärkeintä aurinkorasvaa valittaessa. Tämmönen spray on hyvä. No niin, löytyi parvekkeelle kaikkea, mutta löytyi sitten kyllä kaikkea muutakin. Sokokselle oli tullut tosi paljon uusia merkkejä niin sisustuksen osastolle kuin sitten vaatteisiin ja kosmetiikkapuolellekin. Mä lähden nyt katsoa, että mistä kaikki uudet hankinnat löytää paikkansa.